Okay, nixokua. Itamix kanatuni. Kentokai dapsakakapi and oxistikoi. Kitchistin no nixen okai, a kixio tikistikumpsua and oxistikoik. Kentokai akutaki sokapi. Makoman starts to beat dozi oxi. Kentokni de nokanistaki beta piopi. Nisto en the coca came out the stickitstaki. Amoka nasa akiapikitstaki ipapoka tom nitinska siminanisti nukskata pihpinna insta kotikitstaki waki natikapikitstaki nitista aniwa amokoka ikisamoutu kiu sota mokutsapa pua wakaniuti opeta pisini. Nitenna kukinnan. Enni ii taksi kaikki matu sinnaan ii kipäätä piissinnuun. Oki istumata psti onni apsuatsis ja kokanesksin uaua. Ennakka ii kohatsi samitskina psiu. Ahki suu iu tititi iski pummu ahpi ennini. Nää tuo piikka. Iksi ikäkki matuu, miksi ikäätuu mai. Oki ninnä saa kuesta siitäkin matunuaistut simmaat, siksi saa muhka niitä sitä piäppiä. Kiekkoka neskinua ua, etsi matuapu taasisti, punno kaamiteiksi, enniske oot sitä piisinä. Ika kootaasiua. Oki. Nahsinnana kistiko minä aamuskein nohtista pitä piihpinnan. Oki kentno nohti to piihpinnan, niin kentno kai näksi tikuti niittaks pinnan pojaa kiua. Oki nää annatsinski en kaikki nohti tiki maa pihpinnani. Nohti tuotas pumstahpinnani enni maksku tiputusi, makat skitaako mua taatstusi, en kaikki, en kaamuksi kitanin nooniksi, oki kukusin nooniksaaki, enni kaikki kimma piipitsini kaikki. Oki enni kaikki, enni kaikki äkyhkitsi isi muhkujupaki, makko kommunista johtuut siis suka pioa kenti kutuhteisiin muksia. Mä toukin muki veiksaa oma te. Oikein nukkaan muksi kita koko sinun niksa. Makko teet siis katsuussa aaksi pukaamissa oma. Oikein nukkaan kiikki te ohkani taapaa kenni kaikki. En nukkaan mu nää tuoppi. Kuka siis si. Enni nii tuisi. Is kohtsik. Aamista esukaa johtua kaasinnoniksi esukaitsini kutsijau. Oki siksi niittäki tituutista vaasi naasinnaniksi. Entä annis siitä piihpinnaan nohpa piispinnaaniksi. Ika koi niitä johtsi pinnaanis siitä annis teetsini kassau. Oki apsuvatsis natua juukka. Enni nitsi nitsistu topatu pinnan ki mahkia pikitsta ki ami tuhti enna enna ohkiwa eikä kitapse ki moh pinnan sitä mitä piks oksoatsi pinnan ka koja mustu te poispi ken ohka mohka tohtska nissa takutsi poissinani. Saakannista skuutsi puhtuupa ennenistä api. Oki. Aamuista kiitaisika kutsiski pojaki naasinnaan, niin saa kenniä vanhistitsini katuupuai. Siku teet siis kanssa suutaa kiua. Oki. Matsitika muu saa kiua. Aamuista kei otsistua vaiksi, omaasua vaiksi vanhistitsini katuupia vaiksi. Mie eni tuisi. Tokani siitsi penni kistunnuna kiosinen mokkaa kiteessä puku suppikaakin.
oki ma ma a pisa enna isto iste iste I I isuksi ipui miksi mi ni tuissi na a pisa token si takenna a amo ka kitsitsimani nuna amo otuissi ennen itse tannistutista piitsi, missä kutsitsi niksuai. Niitä pakakkuma piuakin, kikuteet siiska sijau ajaksi, ajaksi ikamutaisi mi ukusuavai, utanuavai. Ei suita piimiksi a kiksi, akutitsikat sija mi. Ki Ja mä tukskan mä aika puomatut sima penskiujauen. Keni mä en siitä piihpiä, ei suiksi kapsiksi miau. Aku aatsi muiska ja kia kuomatut sima ja kia kenski jau. Ki mä kiivaite autitsi katsi jau. Eikä ikisit stuumia nisti kaksi mistsi, mihin niitä tuisi. On kiitti te. Ite kekistuumia mi ni utukisi ite suhtuumia. Onkin maa pukaua ei pukaisi. Itse tohkitsi puuttu iäuaisi. Aamuistiska jii ikutsi kaikki matuumia. Mahkanistuksi päätä piisi kukuusi nuuniksi. Mahkatskutsisi maksinemmah saavaakin. Enka vaksinen niitsi saaki, enna kaaki a kiivaki, enna kiikuanaaki, enna kaaki. Maksaa tsitsi enni a, enni makute suoksi taks piaua. Hiikuaki a kiiksi manis tohkui pia, kiuh tohkui ta piihpua. Katoa niia, enna kaamakia kuhtua wa, enna kisti puiiksi. A kiiksi enniksi ei tämmöhtee sukoa poppaakin kumma pinnuunistaakin. Onkin käämukkaakin makkumannisten nakkuussaava. Aamuissa mä otan kamsukaa piisi, niin päätä piisi, niin makkatskanistuu siisi. Mä otankin siivaakin aamuissakaakin makkutista siistumispia ennakaakiuta piisinä. Enna pukawa aktuka muutsi pukas. Kenohkaamu kitsaapani nuuni mattei nakutsi aaksi pukaamiukki. Oki misk naapi juhtokuksini mattohkutsi tuutsiuakki. Aamuistiska iimaatun uhkaa juhtsi pinnaanaa kennikaa kiskuhtsikaakki. Kenoh maanit miitä pakouvenok. Maanista pääsihpiä. Aksi kaikki matai kukuusin nuuniksi haki, maksin naki saki päätä piissin nuuni. Akteikin mai kukuusin nuuniksi, akkeika kuta peipapisousi, miksi akkuissu kuusu pissi. Oki, mi aksi pukamassisi, aksa muh pista puhpuskina maissitsimaan. Jaksa muh pista pinskatau. Oki maastika akiaksi keikistä kannamuji saaki mi makitsapsi mi utujiisi. Enni okis paapäitä piiau. Oki miäji ahkanista ina piuhaki. En ole kaamuksi puukeiksi kiteenua ja uannu. Aamustiska jii isteiksi matsi juupiau. Hansikaista puhtei. Aisakaisa pukta voista matsaa jau. Enni mako muutsi päätä piissini, matsuaappi päätä piissini. Oki kuku sinuuniksi, aki aska kuksa puja kaas sinuuniksi. Ahka kouaki, ahkitsini kohpiauaki. En ohkaa muhkaaki kissi, kistunnuunispi puuttuutspaaki. En mahkanista päätä piiussi. Isti päätä piiupin innu matskutuukiu. Aamuissa tuiskin itse maanisti. En ole kaikki
Nahsinaniksaki, Mistanistatu, Sipiawaki, Istweeps, Pia Ipomiawaki, Utida Watsipto, Puaikaki, Ennikaki, Natua, Piskinitsimani. Okay, Kenike Nistunana, Kinitsista, Aniwa, Ikisamotsiptum, Muka, Motu, Kapi. Okay, Nortsaponitsista, Aniwa. Genoka, who's to organist in name, 26 years. O can it see Nakskitsima? Can you make it happy, boy, part happy? O can okay, can you stone of Katiti? Kissamoto, Kitty Kissamotsiptop. Siksika, Kimatanoko, Siksaki, Makotanis Tibeta, P. Siawaki, Ennikaki, Kimotsi, Sinitisko Exi, Testamokanik, Kapskipinan, Ennikaki. Enni kaki kanessa kaka napi. Oki ki ki kuwa ken ni tepeta piyo pien kaki. Aska ki kaki matu paki koko sinu niksaki. Aksi ta pi kaki minna yawaki. Maksi ta piki mutsi sawaki. Oki koko soa weksi akokit suksi peta piya. Matsuka piwa tiksaki en kaki. Ikute suosi takio maya pokawa. Akitsi kamu tipuka saki. Ikuto wakanotsi yopaki. Oken okei agi kutiksi matsi yopaki. Okeneessa kakana piwaki. Akuana tiku yusaki. Mi maakkuissu kuusu piikaki. Oki. Ken okei. In okei ikanista puawaki. Ikaki maakaki ennakaki. Iku siwakaki. Enna kaki akku isso kuusi waki. No kaisi tipsa tu kaki kukuusu wa weksi. O kenno kaki opukami saa waki. Aksa mo pista pei. Iksi matsi iupa kenni kaki ni taaksi peitä piiupia. Kenna kakani su kapsi waki. Ki peitä piissinu ni uki. En kaamuksi kukuusi nuuniksaaki. Enni kaaki. Aika kikimintä kiauaaki. Madakit siivaatsiksi. Apoa mahka imani ma tunniu tannissi. Madakat siivaatsiksi muhk. Ahkitaut, ahkitauks, ahkitei. Uka kohtumuki. Napi kueeksi ennen niin mahkita pipu tuossi kukuusi nuuniksi. Akeessa mikä kakapia ajaa. Okenni kaaki ahkitei. Akitsite kiston noon, makitautu itse katsi koko sinuniksi enniksi aaksi pokaa miiksaakin. Kiston noon ahkatukkane skuutsi aaki. Aakutumata psiuaki en tukaki. Aakanistuksi päätä piopi. Oki aakutua ikaista poista matsaa jauaki. Kinohki naksi, sitä miinäki tukkaa nupop. En mannis siitä piiuppi. Mikä kai juukkaan nopop? Kenohkai ei puukka kiup. Kenohkai ei ohpi puukka kiupen, niin aakutumata pii. Iksko ohpi koko sinun iksaakki. Enni kimma piipitsini. Minä oki itsikaa kenni kaakki kekohkiteessi tipsat spua. Istoh kuukka kiup. Kami pahtsaat sinua enikin pahtsaat piu. Istaista pskni madagatsista istutsiipa. Aamustska ei kaasi nuunisi inne aua ista matsuki ja waakis kohtsikaaki. Oki ni taapinna kuukaaki kukusua weksaaki. Kissu kuusua weksa ni taapskuna taapsia ni taapatuusia. Aamustska ei iste papissa vei taapei awanatsista tuo ei kukusi nuuniksaaki. Paskaani, okenno kehkeenua jaanniksaaki, sitsipaanniksaaki, moutuuki iksaaki, enni stukeatu ikistu kuisi itohkana jaaksi puji aamoksaaki maankuku siksi, ketäninnu niksi tepstipiä ukusua ueksi titessiskyhsiä. Aamustska jiispei ispuatu istutua jau, istespumusta tajauaa kennikaaki. Enni kaki atsi muiskaani. Hajo enni kaki akutsi suksiitami ja kiitä pumaa piisaaki.
kissokussinnoniksi, kokussinnoniksi. O kenei kokkaanista puawaki. Oki ma kui pitääki, uen okei, kitä kohatutsi, i sitipsakkoa uenni.